Hyvää huomenta. Aloitellaan. Eli tervetuloa tutustu Hilmaan tietoiskuun ja tänään aiheena vinkit jälki-ilmoituksen tekemiseen Hilmassa. Ja tämä tietoisku tallennetaan ja tämä tallenne tulee myöhemmin Hilman sivuille saataville suomen- ja ruotsinkielisillä tekstityksillä. Ja tänään meille näitä vinkkejä jälki-ilmoitusten tekemiseen antaa Petteri Pohto Hilma-tiimistä. Ja pyydän, että kysymykset annetaan tuolla keskustelupalstalla, niin voidaan sitten täältä Hilma-tiimistä muutkin sitten vastata mahdollisiin kysymyksiin. Petteri, ole hyvä. Kiitos. Ja tosiaan noista kysymyksistä vielä, että välttämättä jos ei kaikkeen ehditä vastaamaan, tai Laura ja Tuula tuolla eivät ehdi vastaamaan, niin vastataan niihin sitten myöhemmin ja voi toki olla sitten tuon Hilman tukeenkin aina yhteydessä. Saan sieltä sitten lisätietoa. Mutta tosiaan niin kerron tuosta jälki-ilmoittamisesta. Ollaan silloin aikana e-Forms-koulutuksia yhteydessä vähän sitä jälki-ilmoittamista käyty läpi, mutta käydään nyt, kun se on pikkasen joiltain osin vähän muuttunut, niin käydään sitä uudestaan läpi ja sitten voi muutamia tommosia vinkkejä antaa sieltä sitten vielä, jos loppuun jää, niin vähän semmoisia erikoisempia tapauksia käydään läpi. Ihan alkuun niin muistutus siitä, kun siitäkin aina välillä kysymyksiä tulee, että mistä ne ilmoituksen kentät ja pakollisuudet ja muut tulee, niin oikeastaan on 4 semmoista asiaa, mistä niitä tulee. Eli ensimmäisenä on tietysti nuo hankintadirektiivit kaiken taustalla. Siellä määritellään ihan tarkkaankin, että mitä kenttiä pitää milläkin ilmoituksella olla. Sitten on e-Forms-asetus, joka määrittelee nyt sitten e-Formsien osalta, mitä ilmoituksilla pitää ilmoittaa. Sitten on komission julkaisutoimiston tekninen toteutus, joka määrittelee aika tarkkaan sitten, että mitkä asiat on pakollisia missäkin tilanteessa ja mitkä vapaaehtoisia ja mitä ei sitten taas toisaalta saa lähettää. Ja tämä on semmoinen, mitä Hilma sitten aika orjallisestikin noudattaa ja tästä teknisestä toteutuksesta tulee aika ajoin uusia versioita. Eli ilmoitusten sisältö voi muuttua ja pakollisuudet voi muuttua. Se sitten vaikuttaa tähän tekniseen toteutukseen meilläkin. Ja sekin on hyvä muistaa, että se voi olla vähän erilainen se tekninen toteutus muissa järjestelmissä kuin Hilmassa. Mutta pakollisuudet ja muut pitäisi olla suunnilleen aina samat, tai oikeastaan täsmälleenkin samat. Ja tässä käydään nyt sitten vaan tätä Hilmaa läpi. Ja 4. on sitten, meillä on vielä kansallista räätälöintiä jonkun verran, eli jotain lisäkenttiä saattaa olla tai pakollisuuksia, ja niistä sitten päätetään aina kansallisesti, riippuen aina kentistä sitten, onko Hilman ohjausryhmässä tai muulla kokoonpanolla näistä päätetään. Mutta nämä on semmoista 4 tausta-asiaa, jotka on ihan hyvä tietää. Ja tuossa kohta tulen käymään läpi jälki-ilmoittamiseen yhden peruskeissin. Ja sitten tosiaan, jos aikaa jää, niin vielä pari tuommoista erikoisuutta. Ja sen verran rajaan sitten myöskin tätä, että puitejärjestelyitä ei tässä yhteydessä käydä johtuen siitä, että nyt just tämmöinen edellä mainittu e-Forms-versiopäivitys on tulossa ja se julkaistaan tässä varmaankin muutamien viikkojen sisään ja siinä tulee aika paljon päivityksiä siihen puitejärjestelyiden tietojen ilmoittamiseen jälki-ilmoituksella, eikä oikein tässä yhteydessä sitten järkeä käydä sitä ikään kuin vanhaa läpi, että sieltä tulee niin kuin ihan korjauksia semmoisia vähän virheellisiin asioihin, mitä siellä on komission toimesta tehty, ja sitten tarkennuksia muutamiin muihin asioihin. Ja kun meille tuo versiopäivitys sitten seuraava tulee, niin siitäkin järjestetään sitten tietoisku, ja siellä kerrotaan sitten, että mikä muuttuu noiden kenttien suhteen. Tulkaa silloinkin siis
kuulolle, jos olet puitejärjestelyitä paljon teette. Joo, mutta siinä alkuläpinät ja voisin nyt sitten laittaa jakoon tuon järjestelmän ja ruveta demoamaan tuolta. Laitan tässä yhteydessä oman kameran kanssa pois. Noin, ja jos Laura sieltä sitten huutelee, jos jotain ei näyttäjää, niin ei kuulu tai jotain vastaavaa. Nyt pitäisi näkyä täältä tämä omat hankintani välilehti. Ja tänne on valmistellut tämmöisen hankintailmoituksen valmiiksi. Siinä on hankintailmoitus, jossa on pari osaa. Ja lähden siitä nyt sitten tekemään sitä jälki-ilmoitusta, eli sen hankintailmoituksen pohjalta. Mennään tuonne hankintailmoituksen tai tänne ilmoituskohtaan tässä. Ja täällä on tämä toiminnot valikko ja sieltä löytyy sitten tämä tee jälki-ilmoitusvalinta. Ja tässä sitten aina automaattisesti järjestelmä valitsee juuri siihen kyseiseen hankintailmoitukseen soveltuvan jälki-ilmoituksen. Tai jos siellä on vaihtoehtoja, niin antaa ne oikeat vaihtoehdot. Tässä tapauksessa, kun on tämmöinen yleisdirektiivin mukainen hankintailmoitus, niin tulee yleisdirektiivin mukainen jälki-ilmoitusvaihtoehto. Tästä lähdetään tekemään jälki-ilmoitusta. Ja kun siellä hankintailmoitus nyt on pohjalla, niin sieltä myöskin sitten siirtyy kaikki hankintailmoituksen tiedot automaattisesti tänne jälki-ilmoitukselle. Ja täällä nyt näkyy, että navigaatiossa näkyy, että kaikki on niin kuin harmaana, eli ne tiedot täytyy siitä huolimatta, että ne sinne automaattisesti tulee, niin ne täytyy käydä sieltä ikään kuin hyväksymässä, klikkaamassa läpi ja tarkastamassa, että kaikki on siellä ok. Ehkä tästä rakenteesta nyt tässä vaiheessa voisin sanoa jo, että täällä näkyy nämä ilmoituksen tiedot, ilmoituksen yleiset tiedot ja osat. Niin nämä on oikeastaan aina niitä hankintailmoitukselta tulleita toistettavia asioita. Eli nämä pysyy niin kuin sellaisenaan nämä tiedot. Ja sitten taas jälki-ilmoitukseen liittyviä asioita on tämä tulokset, sopimukset ja osien tulokset. Ja lähdetään sitten sivu kerrallaan katsomaan näitä. En nyt jokaista kenttää tässä käy tietenkään läpi, näitä on aika paljon, mutta semmoisia ehkä avainkohtia täältä. Eli täällä on tämä ilmoituksen tiedot-sivu ja täällä nyt on ainakin toistaiseksi edelleen tämmöinen kenttä kuin lisää viittaus edelliseen ilmoitukseen. Ja tässä on nyt sellainen idea ollut, että kun siellä on ollut niitä vanhanmuotoisia hankintailmoituksia, niin niihin pitää pystyä edelleen tekemään myöskin näitä eForce-muotoisia jälki-ilmoituksia, ja tällainen kenttä on tähän tarvittu. Mutta jos tästä nyt tarkemmin katsoo, niin täällä on viittaus ennakkoilmoitukseen ja sitten viittaus muuhun vanhanmuotoiseen ilmoitukseen. Eli tässä itse asiassa voit tehdä viittausta edelliseen hankintailmoitukseen, eli siihen, mihin ollaan tätä jälki-ilmoitusta tekemässä. Eli järjestelmä automaattisesti linkittää tämän jälki-ilmoituksen siihen hankintailmoitukseen, jonka pohjalta ollaan tätä jälki-ilmoitusta tekemässä. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on vapaaehtoinen kenttä tässä tilanteessa. Se ei aiheudu mitään katastrofeja, jos tänne jotain täyttelee, mutta että ei tule ainakaan mitään niin kuin, väärin ilmoituksen tietoja tietenkään tänne syöttää. Tässä tilanteessa voitaisiin oikeastaan, kun tehdään eFormsin pohjalta, tehdään tätä jälki-ilmoitusta, voitaisiin tämä kenttä kokonaan täältä poistaakin, niin varmasti jossain vaiheessa poistetaankin. Se on turha tässä kohtaa. No, tässä ei sen kummempaa nyt tässä on, täällä on ilmoituksen nimeä ja ilmoituksen viitettä, diaarinumeroa. Mennään sitten tästä tallenna ja jatka painikkeella seuraavalle sivulle, joka on ilmoituksen yleiset tiedot.
Ja täällä voidaan siis käydä läpi nämä tiedot. Täällä on nämä hankintailmoituksen perustiedot, näissä ei mitään kummallista ole. Jatka. Sitten on nämä osien tiedot ja tässä on ensimmäisen osan tiedot. Mennään jatka. Ja sitten huomataan, että hankintailmoituksessa on käynyt joku FIBA, eli on hankintailmoituksessa antanut molemmille osille saman nimen, eli demoilmoitus osa 1. Ja nyt ei ainakaan toistaiseksi olla estetty sitä, etteikö näitäkin tietoja voisi muuttaa, eikä TEDikään sitä estä, etteikö täällä voisi tällaista tietoa muuttaa. En suosittele, että ihan hirveästi näitä tietoja lähdetään täällä kentissä muuttelemaan, mutta joskus se on tarpeen, niin kuin tässä tapauksessa. Niin muutetaan tuo nimi noin. Kaikki tekniset viittaukset ja muut säilyy edelleen samana, mutta nyt tuo nimi näkyy tässä jälki-ilmoituksella sitten erilaisena. Sitten oli käyty noin perustiedot tuossa läpi ja tullaan näihin varsinaisiin jälki-ilmoituksen asioihin. Ja tässä ensimmäisenä meillä on tulokset-sivu ja tällä sivulla ei ihan hirveästi sitä täyttävää tietoja ole. Pääasiallinen ja tärkein kenttä on oikeastaan tämä kaikkien tällä ilmoituksella ilmoitettujen sopimusten arvo. Ja se ei tällä hetkellä nyt näytä, että se olisi pakollinen, koska me ei oikeastaan tässä vaiheessa tiedä, että ollaanko me ilmoittamassa sellaista hankintaa, josta me ollaan sopimus tehty. Vai ollaanko itse asiassa keskeyttämässä. Eli tämä kenttä tulee pakolliseksi siinä vaiheessa, kun tuo myöhemmässä vaiheessa kerrotaan, että niin voittaja on tässä tapauksessa valittu. Tällaisia tilanteita täällä muutamia on tällä ilmoituksella, eli täyttöjärjestys ei aina välttämättä valitettavasti ole looginen, mutta se on vaikea ikään kuin laittaa kaikkia kenttiä siihen järjestykseen kuin miten se niin kuin täyttämisen kannalta ja pakollisuuksien kannalta olisi. Näitä nyt sitten aina viilataan sen mukaankin kuin miten tuolta noita uusia versioita tulee tuolta komission julkaisutoimistolta. Täytetään tähän nyt me tiedetään kuitenkin, että sopimus ollaan tekemässä, niin laitetaan tähän vaikka sitten 1 500 000 noin. Sitten meillä on pari puitejärjestelyiden kenttää. Nämä nyt sitten tosiaan tulee tuossa versiopäivityksessä tästä poistumaan, kun tässä ei ole kyse puitejärjestelystä, niin, mutta nämä tässä nyt sitten vielä toistaiseksi näkyy. Ne jätetään vain nyt täyttämättä. Samoin täällä on suorahankintaa koskevat tiedot. Meillä ei ole nyt kyse suorahankinnasta, ne jätetään vain täyttämättä. Tallennetaan ja jatketaan. Tullaan sopimukset sivulle. Ja nyt me tiedetään tosiaan, että sopimus tullaan tekemään. Lisätään uusi sopimus. Ja tänne näkyy, että sopimukselle täyttyy automaattisesti jo tämmöinen viite kautta diaarinumero. Klikataan tuosta se sopimus auki. Ja nämä kentät auki. Ja täällä on tämmöinen sopimuksen viite kautta diaarinumero. Ja tästä aina välillä kysytään sitten, mikä tämä on. Ja viilataan tätä ohjeistustakin tässä vielä vähän paremmaksi, mutta tämä on tosiaan hankintayksikön tämmöinen ihan oma viite tai diaarinumero, mitä sitten haluaa käyttää. Ja tähän voi sitten ihan niin kuin syöttää haluamansa diaarinumeron. Tämä viite kuitenkin tulee olla jokaisella tämmöisellä sopimuksella uniikki yhden tämmöisen jälki-ilmoituksen sisällä. Eli jos mä teen tänne useampia sopimuksia, jokaisella sopimuksella pitää olla oma uniikki viitteensä. Jos se toistetaan useammalla sopimuksella, niin se yksinkertaisesti ei vaan mene läpi sitten se sopimus tuonne TEDiin. Sitten täällä on vapaaehtoisia kenttiä, kuten milloin hankintapäätös on tehty.
voidaan siinä jotain täytellä. Ja sitten milloin sopimus on tehty. Ja tässä nyt ehkä huomiona sellainen, että sopimus pitää olla tehty vähintään edellisenä päivänä, eli samaa päivää ei pysty valitsemaan. Tässäkin jälleen se syynä, että TEDissä teknisesti rajoitetaan sitä, että sinne ei samana päivänä tehtyä sopimusta voi ilmoittaa. Edellinen päivä voidaan laittaa. Sopimukselle voi antaa jonkun nimen. Ja sitten täällä on näitä rahoitustietoja ja puitejärjestelyn tietoja. Me ei välitetä niistä tässä. Sitten sopimukseen liittyy aina, suljetaan sopimukseen liittyy aina vähintään yksi tarjous. Ja tämä on nyt se tarjous, joka on voittanut ja siis sopimusosapuolen tarjous. Ja ensimmäisenä kenttänä meillä on osan valinta, johon tarjous liittyy. Eli nyt kun me tehdään ensimmäistä sopimusta, niin tehdään sitä tuohon ensimmäiseen osaan liittyen. Eli valitaan tuosta ensimmäinen osa, demoilmoitusosa 1. Sitten annetaan täällä on vapaaehtoisia tietoja, kuten tarjouksen tunniste, jotta se on helpommin tunnistettavissa. Täällä voi ilmoittaa, jos tarkempi sijoitus on tiedossa. Tämä liittyy siihen, että periaatteessa tulevaisuudessa Hilmassakin voi kertoa tarjouksista, jotka ei ole voittavia tarjouksia. Niin me voidaan esimerkiksi kertoa, että tämän tarjouksen sijoitus on niin kuin tiedossa, ja sitten voidaan kertoa myöskin, mikä sen sijoitus on ollut. Tämä on semmoista niin kuin datanikkareiden toivomaa dataa, ja on toki tosi mielenkiintoista saada sitten näitä tietoja, mutta jälleen kerran niin vapaaehtoista täytettävää. Sitten on tarjouksen arvoa, ja sen jälkeen päästäänkin sitten syöttämään näitä varsinaisia tarjoajaorganisaation tietoja. Ja tämä on ehkä se kaikkein haasteellisen nyt sitten jälki-ilmoituksella täytettävä oleva asia. Ja Hilmaan on rakennettu tämmöinen täyttämistä helpottava ominaisuus, jolla voidaan hakea Hilmaan rekisteröityneitä yrityksiä. Tässä nyt on koulutusympäristössä. Täältä löytyy jotain meidän tämmöisiä testiyrityksiä, niin voidaan tuolta hakea joku testi sanahaulla hain, ja täältä otetaan vaikka tuo testiyritys 1 tuohon. Ja siellä nyt sitten ilmoitukselle tuodaan sen yrityksen rekisteröityessä tai tarjotessa antamat tiedot, ja sieltä löytyy virallinen nimi, organisaation tunniste, joka suomalaisten yritysten tapauksessa on sitten Y-tunnus. Mahdollisesti muita tietoja voi löytyä, mutta ehkä tärkeimpiä on nämä pakolliset tiedot, eli täällä on tosiaan tuo postitoimipaikka, maa, ja sitten vähän semmoisena inhottavimpana tietoja on organisaation sähköpostiosoite ja puhelinnumero. Ja nämä on ehkä ne eniten haasteita tuottavat asiat, koska näitä me ei nyt välttämättä ole tiedossa ihan heti, että mitkä niitä oikeita osoitteita ja numeroita on, mitä tänne voisi täyttää. Ja tämä on semmoinen asia, että tämä tulee hankintadirektiivistä, tämä on pakollista täällä ilmoittaa. Näissä on erityisesti nykyään GDPR-aikana ja muutenkin niin aika paljon ongelmia siinä, että meillä aika usein on tiedossa ja kyllä jonkun henkilön osoite, mutta että tänne ei niin kuin henkilöosoitteita pitäisi täyttää. Eli niin kuin täällä ohjeessakin sanotaan, että henkilötietojen tarpeettoman käsittelyn välttämiseksi niin fyysinen henkilö saa olla vaan
välttämättömissä tapauksissa tunnistettavissa. Ja sitten toisinaan on myöskin niin arkaluontoisia nämä tiedot, että niitä ei yksinkertaisesti saa ilmoittaa. Ja tästä nyt sitten ollaan kyselty komission suunnasta, miten näistä pitäisi toimia. Ja ohje on se, että jos ne on tosiaan salattavia tietoja, niin esimerkiksi tämmöinen niin sanottu dummy-osoite kelpaa teknisesti kyllä sinne komissiolle ja voi syöttää ja kaikki ymmärtää, että tämä nyt ei oikea osoite ole. Ja tämä example.com on siitä hyvä tämmöinen dummy-osoite niin sanotusti, että se ei koskaan tule olemaan kenelläkään käytössä, eli sitä voi ikään kuin huoletta tuossa käyttää. Puhelinnumeroksi voi sitten syöttää jotain myöskin dummy-tietoa, jos semmoista yleistä puhelinnumeroa ei sieltä löydy. Julkaisutoimistosta myös luvattiin, että he yrittävät kaikkensa, jotta nämä saataisiin vapaaehtoiseksi tiedoiksi direktiivimääräyksestä huolimatta. Se on varmaankin vähän pidemmällä aikavälillä tulossa oleva asia sitten. Tällä hetkellä vielä pakollisena pyydetään. Mutta näin, nyt meillä on täällä vielä alihankintatietoa sitten. Siinä vaikka ei. Tässä meillä on nyt sitten ensimmäisen sopimuksen tiedot täytetty. Painetaan tallenna ja jatka. Ja tuosta voitaisiin sitten lisätä toinen sopimus. Käydään sinnekin täyttämässä siihen kuuluvat tiedot. Eli tuon kakkososan tiedot. Ja haetaan tänne toinen yritys, otetaan tuo testiyritys 2 tuosta. Ja näin. Meillä on siellä 2 sopimusta, toisessa on testiyritys 1 ja toisessa 2. Sitten mennään tuonne osien tuloksille. Katsotaan siitä sitten ykkösosan tulosta. Ja nyt kun meillä on tuonne jo sopimus täytetty koskien tätä osaa 1, niin me tiedetään, että täällä on vähintään 1 voittaja valittu ja se valinta on tähän valmiiksi valittu. Tässä näkyy saman tien myöskin se sopimus, joka tätä osaa koskien on täytetty. Ja sitten täällä on muutama täytettävä kenttä. Ja täällä on jostain syystä pakollisuus on nyt tässä kadonnut tältä kentältä, mutta saatujen tarjousten lukumäärän pitäisi olla pakollinen kenttä. Täytetään siihen nyt jotain. Sitten täällä on näitä kansallisesti räätälöityjä pakollisia kenttiä, eli näitä tilastotietoja strategisista hankinnoista. Ja täällä on näitä innovaatioista, ekologisesta kestävyydestä ja sosiaalisesta kestävyydestä kysymyksiä ja esteettömyysnäkökohtien huomioinnista. Muissa tiedoissa on sitten lähinnä puitejärjestelyä ja dynaamista hankintajärjestelmää koskevia tietoja. Ja sitten on tietoa hyväksyttyjen tarjousten arvoista. Nekin voisi vielä tuossa antaa alhaisimman ja korkeamman hyväksyttävän tarjouksen arvo. Eli paljon vapaaehtoista tietoa täälläkin. Ja täällä sama juttu. Eli vielä sen unohdin tuossa sanoa, että nämä siis tulee sieltä hankintailmoituksen tiedoista, mitkä sinne on valmiiksi täytetty. Näin. Ja nyt meillä on sitten valmis jälki-ilmoitus olemassa. Ja koska ei tule mitään ilmoituksia virheistä, niin saisi ihan julkaisukelpoinen. Sitten voitaisiin katsoa tuommoinen, en tiedä yleinen, mutta joskus kysymyksiä aiheuttava
asia. Poistetaan tuosta yksi sopimus. Katsotaan osien tuloksia. Niin täällä huomataan, että tulee virheilmoitus, että yksikään sopimus ei kohdistu osalle 2. Ja vähintään yhden sopimuksen täytyy kohdistua osan tulokselle, jolla on voittaja. Eli nyt kun meiltä puuttuu sopimus, joka kohdistuisi tälle osalle, niin tulee herja. Ja täällä silloin ei periaatteessa voi olla tätä valintaa ilman sopimusta. Eli tässä me nyt sitten, jos meillä olisi vaikka käynyt niin, että osaan 2 ei olisi tullut yhtään tarjousta, valittaa sitten voittaja ei valittu ja kilpailu on suljettu tältä osin, niin päästään tuosta virheilmoituksesta eroon. Ja tässä on tässä vielä syy, miksi voittaja ei ole valittu. Näin. No sitten, tässä on muutama minuutti vielä aikaa, niin voisin ainakin yhden erikoistapauksen näyttää. Eli mennään tuonne sopimukselle. Ja nyt jos meillä on kyse ryhmittymästä, eli nythän me täytettiin tänne sopimukselle tämä yksi tarjous ja yksi tarjoajaorganisaatio. Mutta että jos sillä tarjouksella on muita tarjoajaorganisaatioita, niin tässä on tämä lisää tarjoajaorganisaatio. Siitä voidaan lisätä toinen organisaatio. Tehdään näin, että lisätään siihen uusi. Eli jos meillä on kyse vaikka jostain organisaatiosta, jonka tietoa ei tuolta Hilmasta löydykään, niin voidaan tähän sitten ihan vaan lisätä. Laitetaan tähän joku saksalainen yritys. Ja nyt meille tulee sitten tuo organisaation tunniste tuosta täytettäväksi ja täytetään siihen se teksti joku saksalainen tunnus. Ja se huomauttaa, että Y-tunnus ei ole oikein. Ja tämä on myös sellainen, mistä tulee vähän kysymyksiä ja mietitään, mitä tälle nyt voisi tehdä sitten, mutta tällä hetkellä niin tämä tarjoajaorganisaation maa aina täytetään automaattisesti ja se on täällä osoitetiedossa aina nyt sitten Suomi oletusarvoisesti, pääasiallisesti kuitenkin suomalaisia yrityksiä tänne täytetään. Eli tämä pitäisi nyt sitten käydä huomata vaihtaa. Hyppäsi väärään kenttään. Noin, laitetaan vaikka Saksa. Ja nyt huomataan, että täältä se herja poistuu. Eli silloin kun ei ole suomalaista yrityksestä kyse, niin organisaation tunniste voi olla jotain muutakin kuin Y-tunnus. Laitetaan tähän jotain tietoja. Täällä on vielä tämä aluekoodikin. Laitetaan sinnekin. Eli tämä aluekoodi antaa hirveän hyvää tietoa tilastoja varten ja hankintailmoitusten tapauksessa tietysti antaa sitten siellä hankinnan suorituspaikan yhteydessä myöskin sitten tarkempaa tietoa siitä hankinnan suorituspaikasta. Että suosittelen kyllä täyttämään tällaisiakin tietoja, jos ne vaan helposti on tiedossa. Ja tänne vielä laitetaan sitten noin. Noin. Ja täällä näkyy nyt sitten vielä harmaalla tämmöinen päävastuullinen organisaatiorooli, ja siinä näkyy, että ei ole ruksia. Se näytetään ihan informaatiosyistä. Katsotaan tuota ensimmäistä organisaatiota, joka sopimukselle syötettiin, niin siellä tuo ruksi on. Eli siihen menee automaattisesti tuo päävastuullisen organisaation alarooli päälle tässä tälle ensimmäiseksi syötetylle organisaatiolle. Näin, meillä on 2 yrityksen ryhmittymä nyt sitten syötetty tässä.
Meillä alkaa olla tässä aika käytetty. Ollaan käyty peruskeissit läpi ja tuo ryhmittymän lisääminen. Ehkä semmoisia vähän harvinaisempia tapauksia on sitten semmoiset, että meillä on esimerkiksi hirveä määrä noita osia ja halutaan sitten, että näitä sopimuksia ei välttämättä tehdä ihan samaa määrää kuin osia, että jos siellä on vaikka sama voittaja useammalla osalla. Se on mahdollista Hilmassa syöttää vähemmän niitä sopimuksia kuin mitä niitä osia on, eli silloin me voitaisiin täällä, kun me ollaan tässä sopimuksella, lisätään tänne, meillä on lisätty 1 tarjous, voitaisiin lisätä tänne toinen tarjous ja kertoa, että se tarjous liittyy osaan 2. Ja sitten täyttää taas kaikki tiedot tänne. Ja näin meillä on sopimus ja täältä me nähdään, että osat, joita sopimus koskee, on 1 ja 2. Eli välttämättä ei tarvitse olla niitä sopimuksia niin paljon, mutta tarjouksia pitää olla jokaista osaa koskien, johon voittaja on valittu. Semmoinen huomio tästä, mutta tämä on ehkä semmoinen vähän erikoisempi tapaus, että semmoiselle ei ole paljon noita osia on. Ja kolmas erikoistapaus olikin se ulkomainen tarjoaja, jonka tuossa jo itse asiassa näytinkin. Eli oikeastaan ehdittiin käydä noin muutamat vähän erikoisemmatkin tapaukset läpi. Mutta nyt jos on semmoisia kysymyksiä, joita nyt en tässä käynyt läpi, tai jostain esitystä tuli kysymyksiä, niin esittäkää ihmeessä sinne chattiin niitä kysymyksiä tai olkaa tukeen yhteydessä ja voidaan sitten palata näihin asioihin kirjallisesti tai sitten myöhemmissä tietoiskuissa. Että ainakin käydään sitten niitä SDK-version uudistuksia läpi siinä tulossa olevassa tietoiskussa ja käydään siinä niitä puitejärjestelyasioita läpi, niin voidaan niihinkin sitten palata, jos teillä nyt vielä näistä kysymyksiä heräsi. Mutta siinä oikeastaan oli tämä esitys. Oliko Lauralla jotain loppusanoja tähän vielä? Joo, kiitos Petteri. Seuraava tietoisku on tosiaan 4 viikon päästä 16.4. ja siihen tulee myöhemmin ilmoittautumislinkkiä saataville tuonne Hilmaan niin kuin näihin muihinkin tietoiskuihin. Ja tallenne tulee saataville myöhemmin, kun nuo tekstitykset valmistuu. Siinä menee semmoinen 1-2 viikkoa, niin sitten on tämä tallennekin saatavilla. Kiitoksia mukanaolosta ja sitten seuraavaan tietoiskuun niin tosiaan lisää sitten siitä DPS:stä. Hyvää alkanutta viikkoa kaikille.